Moi, mä olen Olga Temonen ja tässä mun vieressä on Fiskarsin puutarhapuolen tuotekehitysjohtaja Petteri Masalin. Moi. Moi. Mitä kuuluu? No ihan hyvää. Me ollaan täällä tutkimassa näitä teidän uusia tuotteita tai uudenlaisia tuotteita. Joo. Ootko sä itse puutarha-ihmisiä? Joo, totta kai. Eiköhän jokainen suomalainen ole jollain tavalla puutarhuri. Varmaan pienestä pitäen. Itse mä kasvatan tällä hetkellä koko ajan sitruunapuuta ja mä tiedän, kuinka vaikeaa se on. Mä oon jo kerran saanut siihen sitruunat ja nyt syönytkin ne, mutta tietyllä tavalla se antaa sulle sen kokemuksen, että sä oot tehnyt itse käsi jotain. Tässä on nyt ihan uusia värejä. Mulla on kotona näitä mustina, näitä samoja. Kerrot sä vähän nyt tästä uudesta designista. Tää on siis Inspiration-sarja, eikö niin? Kyllä joo. Mitä se on osa tuotteesta, mitä siihen nyt oikeastaan kuuluu. Siellä on sekatööriä ja siellä on kapeampaa istutuslapioa ja leveämpää ja on alasin mallia, mikä sun kädessä on nytte. Joo. Se oikeastaan lähti siitä, että itse alkoi näkemään, että tietyllä tavalla niin kuin kaupunkipuutarha kasvaa. Siis tietyllä tavalla ihmisillä on pienemmät kodit ja ihmisillä alkaa olla myös puutarhaa sisällä että ulkona. Onko tämän tyyppistä? Sen tyyppistä, onko se sitten ikkunalaudalla tai parvekkeella tai sisällä tai missä se on. Sen kautta niin kuin kyseltiin hirveän paljon ihmisiltä, mitä ne tuotteet pitäisi olla, miten ne pitäisi toimia, minkä näköisiä ne on. Ja sen takia oikeastaan, että on syntynyt valkoinen ja liila. Niin, uusissa väreissä. Kyllä. Joo, siis uusissa väreissä ja sitten ihan 100% uusia tuotteita. Mutta esimerkiksi tässä sekatöörillä, niin jos saatat basilikaa tai jotain muuta vastaavaa, itse mä käytän tätä koko ajan keittiössä. Ja basilikaa tai mitä yrttejä nyt siellä onkaan. Ja se leikkaa sen nätimmin ja sitten kun se leikkaa sen näpin, niin se tykkää enemmän se kasvi siitä. Okay. Eli se tekee suoren leikkauksen. Ja se tarkoittaa sitä, että se alkaa kasvia ja kukkimaan ja voi paremmin. Petteri, mikä toi on? Hyvä kysymys. Näyttää jääkairalta, mutta siihen se ei ole tehty, vaan se on puutarhakaira. Wow. Ja aika yksinkertainen taas, mitä aikaisemmin tuossa puhuttiinkin, mutta monta funktiota, mitä sillä voi touhustella. Esimerkiksi? No, lähdetään siitä, että täällä tehdään reikä. Ja jokaisella nyt on erilaisia tarpeita, kun istutetaan. Onko se sitten kukkia tai tuijia tai vaikka aidan tolppia. Nyt oikeastaan kaikkeen istuttamiseen se toimii. Joo. Mutta perusideana on se, että täällä on erilaisia teriä. Näitä on 10-kokoinen, sitten on 15 ja sitten on 20. Mutta yksinkertaisesti laitat sen tänne. Pääset kokeilemaan kohta sitä. No niin. Se on hyvä laittaa sinne vähän, että se piikki, mikä siellä näkyy, niin menee se sinne rikkoon. Sitten on hyvä aloittaa vähän, että sulla on vähän vinossa se, koska sitten toi terä alkaa imeytymään sinne. Ja sitten se on vaan yksinkertaisesti alkaa pyörittämään. Ja mä nostan täältä kohta, niin näet, että tässä mulla se ei tee nyt semmoista niin kuin maailman parasta juttua. Mutta tekee kuitenkin koloon. Tekee. Joo. Ja sieltä se multa tulee. Ei sen kummosempi. Saat mä kokeilla. Saat. Joo. No, kyllä tää on ihan. Nätisti menee. Erittäin simppeli, mutta ja muista nyt, että sun ei tarvitse kyyriä. Sä et ole missään tällaisessa asennossa, vaan teet sen luonnollisen. Kerro vähän tästä sahasta. On todella yksinkertainen, niin kuin yleensä meidän käytettävyysdesign. Käännetään, terä tulee ulos, kiinnitetään. Sitten jos laitat sen kiinni, niin sieltä tulee tämmöinen koukku. Joo. Ja tässä on nyt meillä semmoinen mukava patentti siinä, että me saadaan se tänne. Ja sitten se on sun housussa. Ja sitten siinä on hyvä puoli se, että sulle ei käy vahingossa, että se terä tulee ulos. Et vaikka tämä ruuvi aukeaa, niin se terä ei voi tulla sitä ulos. Ei. Niin, koska se on täällä koukussa kiinni. Niin. Joo. Toi isompi on ehkä se, että mikä sulla siinä on, niin se on enemmän sitten, että menet vaikka metsään karsimaan tai muuta touhustelemaan. Tämä pienempi on ehkä siihen myös puutarhan, tai onkin. Sulla on puutarhassa kaikennäköisiä askareita. Onko siellä sitten jokin herenille jonkun tukirakennetta ja rakentamaa tai jotain muuta vastaavaa. Aika paljon se, ihmiset käyttää eri tarkoituksia. Joku haluaa tehdä majan tai joku haluaa tehdä sen pienen kanootin tai lautan mökille ja lähteä soutelemaan. Vähän MacGyverin minua. Joo, kuulostaa tosi hyvältä.